Mikä sulla oli ihan näin, se perästyi. Mä pelkään, että ei kun kaikkia. No niin. Moi meidän. Se on varmaan penttukissa on vielä aika aikaa. Me ollaan kotona nyt isän kanssa tämä viikko lähes kokonaan, niin että tietysti töissä käydään jo, mutta sitten vasta aikaan katsomaan. Ja kyllä siitä tulee tavallinen penkkikissa, niin että ei sitten enää paljon kissassa. Kissan nimi on Meggi virallisissa papereissa. Ja tuleeko mahdollisesti suomalaista nimeä kotipuiskaa ja niin, että meidän lisäksi, jotka ollaan totuttu kyllä kissaan, niin onko kauheasti valo? Mutta kun presidentti näki tuon äsken tuon toisessa huoneessa, niin mitkä olivat ensimmäiset tunteet? No sanoin vaan, että otsin Marekaja, että onpa kovin pieni. Koska mä tiedän, että tämä kissa, kun kasvaa aika isoksi, hän on 5 kuukauden ikä. Mä puhuin meidän kissosta aina hän, kun on helsinkiläinen, menee ihmiset ja elävät vähän kaikkea se ja hän sekaisin. Niin, naudatin, että se on vähän isompi. Hänellä on varattuna sellainen kissa-WC, johon hän voi kyllä majoittautua melkein hoitajansa kanssa. Kun jos on iso kissa, niin pitää olla näin. Taitaa vielä kestää aika kauan. Sanovat, että nämä kissat kasvaa vielä yli vuoden vanhemmakin. Onko pissapaikka ja ruuat jo hankittu? No ruokakulman tuossa pissapaikka on valmiina ja silloin kun meidän ronttikissa kuoli, niin me silloin sanoin, että jos sitten kun hankitaan uusi kissa, niin kaikki hankitaan uudet tavarat, niin ne tehdään aina perheellisemmin. Mutta sen sitten näkee, mistä tykkää ja mistä ei. Nehän on nyt tämä ensimmäiset päivät tietysti ratkaiseva. Niin paljon kuin minusta on kiva, että olette kaikki kiinnostuneita näistä hyvistä uutisista myöskin, niin mä vähän pelkäsin, että miten nyt näin pieni kissa sitten suhtautuu. Ja tuossa pohdittiin vielä, mä sanoin lähettiläälle, että ei oteta häntä häkistä ulos. Mutta lähettilä sanoi, että hän on pitänyt sitä jo sylissä. Mutta niin kuin näitin, se on tapaka tyttö. Joo, hänellä on vahva luonne. Joo, niin että hän näytti heti, että tämä ei olisi kiva juttu. Tuleeko hänelle toinen nimi vielä? No, mä en tiedä, katsotaan nyt sitten. Saa tuo Kaapo ja Eila sitten vähän päättää, että tuleeko sille toista nimeä. Onko mikä sisällyksiä tuolla Venäjällä? On, joo. Kaksois siis joka on ihan samanlainen ja väriltä ja koolta. Ja silloin kun kissa luovutettiin, tuli kysymys, että teidän kissat menevät sekaisin. Ja ihan vihreällä värillä merkattiin se toinen kissa. Jos sillä ei ole vihreä väri, niin se on oikein kissa. Arvoisa ministerineuvos on itse kissa-ihmisiä. Sen takia uskallettiin hänelle antaa tämä tehtävä. Niillä on myöskin kissa. Ja se on myöskin kissa-ihailija. Hän on ollut elämässä 2 kissaa. Tiedän vaikka 5 lisää, kun kerrotaan vastaavaa. Teillä on nyt sitten ilmeisesti opettaminen kissalle suomea. Vai kuinka, koska hän on vaan puhunut. Joo, kyllä mä oon opettanut sanomaan nämä isäsanat, että sitten kyllä mä otetaan listalle. Ja tuo Petra Paasilina, joka tuossa seisoo ulkoministeriön vuotta, niin Petrahan on täysin venäjän kielen taitoinen, että hätäsoitot ovat ymmärrettäviä. Syö pikku kissa. Kyllä mä näitä asioita opetellaan. Joo, mutta ehkä me jätetään nyt Meggi, lähdetäänkö pois? No niin, ei se, minun näkyy, ei haastattele. Hän on omaksunut uuden esimerkiksi linjan. Joo. Selvä, hyvä. Ja kiitos mielenkiinnosta. Koitetaan laittaa jotakin sitten aina sivuille sen mukaan, mutta niin kuin sanottu, niin hän siirtyy nyt tavallisesti penkkikissaksi. Onnea kuitenkin. Kiitos. Teki sama mulle, että voisi lausia. On näitä salakkäänet. En mä ymmärrä mitään.